välillä tuntuu, että tämä on unta ja että milloin tästä herätään, että valtavan isosta asiasta on kysymys kyllä. Niin ymmärtääkö sitä edes? Ei oikeastaan varmaan. Minkälaisia odotuksia sä lähdet iltaan kohti? Jännittyneenä, mutta ihan levollisilla mielin, että nautitaan perheenä tästä päivästä kokonaisuudessaan ja sitten herätään aamulla ja katsotaan sitten mitä on tapahtunut.